Good morgonella! Tämä V-Loke on tehty kaupallisessa yhteistyössä Billysin kanssa. Tänään valmistellaan Billys lyhyt elokuva ja tällaista on tässä pätkässä luvassa. Jappe on kokenut stunttimies ja tämmönen, sanotaan statisti näissä Billysin mafian kuvauksissa. No niin, ja nyt asiaa. Elikkä tässä meillä on lavasteseinää. Tässä on ollut erilaisia kuvauksia tässä alkuvuoden aikana. Ja nyt pitäisi sitten muuttaa näitä radikaalisti. Siellä on, kattokaa, hyllykköä. Niin ainakin tää seinä lähtee tästä nyt pois kokonaan. Mä en ole ihan varma, että jatketaanko me tuota seinää, että se jatkuisi koko matkan tonne noin. Mutta ainakin tällä hetkellä otetaan tää tästä pois. Sitten tähän tulee pöytää, tähän tulee hyllyjä, kaappeja ja sitten kaikkea kamaa, mitä mä kävin hakemassa edellisessä V-Lokissa. Kohta näette, mitä kaikkea sieltä löytyy. Siellä on kaikkea rautasta, kivaa pikkupönttöä ja muuta, millä me sitten lavastetaan tätä. Ja eihän siinä mitään. Laitetaan rokki soimaan, timelapse huutamaan ja chili rimpsis, näin se alkaa. Homma on edistynyt siihen vaiheeseen, että nyt ollaan saattaa tyhjäksi. Kuten huomaatte, mulla on kannettu pönttö sisään, tuolla on kaappi, juonellisesti erittäin tärkeä kaappi. Sitten ollaan tuohon vetästy tommonen, noin jatkettu niinku rekvisiittaseinää, lavasteseinää. Noniin. Ja nyt tää on niinku tyhjä, niin nyt saatte viimeiset tämmöset näkymät tästä tyhjänä, nimittäin kohta se on taas täys. Tällä kertaa kuvauksiin osallistuu myös Jape. Jape on kokenut stunttimies ja tämmönen, sanotaan statisti näissä Billysin mafian kuvauksissa. Erittäin hyvä. Aina pokerinaama, ikinä ei naura kuvauksessa tai muuta, mitä näille meille muille näyttelijöille tapahtuu aika useasti. Ja toinen sitten tässä on Repe. Repellä on ihan päätöntä meininkiä niin kuin aina. Tarvitko auttavaa kättä? Todi. Oho, ootko sinä hommannut piuhan siihen? Oo. Mistä se semmos? Tai siis joku on hommannut piuhan. Joo. Nyt. Se on vielä skarpaus. What's up? Ollaan menossa hakemaan semmoista sivuperävaunua, kun mikä se on? Sivuvaunullista moottoripyörää tuohon leffaan varten. Katsotaan, että saanko myös sen huolettua tähän leppaan vai tuleeko se sitten tuleviin sketseihin, mutta semmonen Uraali vuodelta 88. Oi! Joo, kyllä, mutta se näyttää vuodelta 28, kun se on silloin tehty se malli, mutta se on aika semmonen vanhan näköinen pyörä, mutta se saattaa olla ihan jeppis kamaa. Käytiin hakemaan tällainen ja vedettiin tänne näin, niin täällä vaan jarrut palaa. Siis palaako tuolta ihan jotakin nestettä tippuu? Missäs meikäläisen varjo? Näkyykö se? Nyt näkyy savua. Nuo vaan savua. Niinpä. Aika paha. No. Mitä mieltä Janne on? Mä oon sitä mieltä, että tää on niinku saattaa olla jopa kesä yksi hienoimmista jutuista. Tää? Niin. Mieti miten siisti tollais vetää kylän raittia ympäri. Niin kyllä. Ihan päällikkö. Niin. Semmonen nahkanen avokypärä päässä. Pilottilasi. Vähän tuo kyllä, ei kyllä yhtään vaikuta hyvältä tuo jarrun palaaminen tuolla. No. Pallaakohan sillä joku öljy vai mikä se on? No. No mutta se on sentään hyvä puoli, että kunhan sitä ajaa ilman jarrua. Niin kyllä. Oliko sillä minkälainen ajaa verrattuna normaaliin pyörään? No! Lähtikö se taas palaamaan? Ja nyt se on. Kyllä siellä joku niinku palaa. Onko meillä tässä sammutinta? Kyllä siinä makkarat paistuisi. Sen verran lämmin. Kuuntelehän tätä. Thank you.
Kyllä, tässä on meininkiä. Tätä voi käyttää jossain sotapätkässä. Miten mulla tulee semmonen fipa, että arvaa kuka tän vois ostaa? Mopo. Kuka hahmo ois tän näköinen? Röpönen! Pitkästä aikaa tuli semmonen deja vu, että jos Röpönen pitäis tehdä uudestaan, niin Röpönen kyllä ostas tämmösen. Ja se mietin Röpösen ilmeet, kun se on koeajolla tuossa pelkäjän paikalla. Niin joo, jotain hirveetä. Hirveetä rallipätkä. Ai et, siitähän tuli hyvä. Pistäköhän peukkua tähän videoon, jos haluatte nähdä, että Kukkosen pojat myy Röpöselle kolmipaikkaisen moottoripyörin. Nyt tulee esittely. Eli tästä lähtee liikenteeseen. Aukastan tuo takapoksi. Tää on tämmönen vipu. Näin. Nyt päästään tänne. Ja niin kuin peräkonttien periaatteessa. Tässä on vaihtosatula, jos halutaan vetää tämmöselle. Täällä on sitä puola. Jotain työkaluja. Oho! Jumalaiskokki. No! Mutta tää on sikäli tärkeetä, että tänne myös tulee sähkö. Elikkä piuhat on vedetty täältä, niin tänne kun laittaa tuota akuun. Enkä jää ollut autoakku. Niin tuota, me voidaan ohittaa ensimmäinen ongelma, mikä ton moottorin kanssa on. Elikkä se, että toi laturi ei lataa. Sitten oli pikkasen jarrujen kanssa ongelmia. Toisissaan niinku huomasitte, ne vähän kärpähti tossa petolenkille ja tuota välillä ne aina otti tuota ja niinku jumitti. Joten meidän pitää varmaan tää takarengas irrottaa ja kahtella vähän, että mikä siellä on meidän. Vaijerihommia, eli ei löyty vaijeri tähän. Kaasusta löytyy vaijeri. Ainakin johonkin saakka. Eli kaasuvaijeri löytyy. Ei kytkintä, ei jarrua. Takajarrut on täällä. Sitten tässä on tää vaihteessa jännä systeemi tämmönen. Ja täällä on niinku tämmönen kantapääkin on tässä systeemissä mukana. Toisella puolella on samanlainen. Miten tänne saa jalan väliin? Eihän tää mahu. Sitten täällä on joku tämmönen vipu. Mikäköhän tää on? Tää vaikuttais kyllä pikkasen. Mikä tää voi olla? Ihan niinku vaihteita vaihtelis. No! Mitäs muuta? Mittari on 160 saakka. Ei välttämättä ehkä sinne saakka tarvitse sitä viedä. Ainakaan näissä kuvauksissa. Hyvä tää systeemi. Mä kysyin tuota Facebookissa, että mikä olisi siisti niinku stuntti, mitä, kun siinä on ajokohtaus tällainen. Että mitä tällä niinku kannattaisi tehdä? Kannattaisi tällä keulia? Kannattaisi tällä endoa? Vai mitä niinku tällä kannattaa tehdä? Niin mehän ei lähdetä tätä hirmusti virittelemään tätä konetta. Kunhan eteenpäin liikkuu ja käyntiin lähtee, niin se olisi hyvä. Mutta SFT sitten tuota kertoo, että kannattaisi vetää tuota sladipätkä. Eli ne on niinku siistää ja niinku helppoja tehdä tämmöisellä. Eli mietihän, tuut mutkaa, vedät vaikka tämmöisen sladin tuonne päin. Ja sit kun oot vetänyt se sladin, niin siinä tehdään semmonen stuntti, että hypätään tuota pakettiauton kylkeen roikkumaan. Nyt ajatellaan, että sä vedät hirmuisen sladin näin. Ja sä pääset pakettiauton kylkeen, joka on tossa noin. Niin sitten tästä näin. Jalkaa tuohon noin tästä. Ja sitten näin. Pelin, koska täällähän voisi olla vaikka tällä takana näin, päätä joku pahis kyytiin. Itse asiassa melkein kannattaakin tehdä, miehän ehdotan kaitsulle. Eli silloin kun tää lähtee liikkeelle täällä, siinä on vähän semmoista käyntiinlähtöongelmaa eka, ennen kuin se pääsee se päähenkilö siitä liikkeelle. Niin miten jos sitten se yksi pahis tulisikin sieltä ja hyppäis näin kyytiin. Just lähtenyt liikkeelle ja sitten hyppää näin kyytiin. Ja siinä vaiheessa päähenkilö on tässä näin lähtenyt liikkeelle, huomaa sen tyypistä, ei hittolainen. Sitten tästä näin, ja sitten semmonen jäätävä lento tosta. Olisiko siistiä? Ai että. Siistiä tehdä actionia, pääsee kunnolla rymistelemään. Toi olisi aika siistiä, pitää ehdottaa tuota Gagguliinille. Eihän siinä mitään. Jeps. Hei, tulkaahan tsekkaa tätä hallia, tää on mennyt nyt askeleen eteenpäin. Tervetuloa laboratorioon, eli tässä nyt on ensimmäinen työvaihe, nyt tässä on yksi päivä tehty hommia, saatu vähän tämmöistä rekvisiittaa, pikkusen rupeaa tulemaan sitä fiilistä, että mitä tässä rupeaisi tapahtua. Pääsääntö on, että krääsää vaan löytyy joka puolella.
just mietittiin, että tietokoneiden määrää pitää lisätä semmoinen niin kuin aivan mielettömästi. Eli tosi paljon näyttöjä lisää tuonne seinustalle. Ehkä joku serveriboksi, että niitä on niitä myllyjä niin kuin jaksotettu tähän. Ja sitten siellä on kaikkia ledipaloja, mitkä vilkkuu. Näytössä jotkut on päällä ja jotkut ei. Ja välillä kaikkia näitä valoja ja mittareita, tämmöisiä mittareita, jotka vähän väräjisi. Niin se olisi aika hyvä tänne taustalle, että niitä vaan lisää. Ja noin liitutaulut tuossa nostetaan seinille, ruvetaan kiinni ja sinne niitä kaikkia kaavoja ja vähän kaikkia piirustuksia ja semmoisia tuonne seinälle. Aika paljon jää tänne ylös, se on GoPro-kuva kuitenkin, niin tuonne ylälaitaan jää niin tyhjään, että kuitenkin tämmöisellä meni. Kun tässäkin huomaatte, niin siellä on liikaa tyhjää, niin sinne pitää saada kaikkia piuhaa. Eli paljon menemään noita sähköpiuhoja ja ilmastointiputkeja ja kaikkea tämmöistä systeemiä, mutta suurimmaksi osaksi kuitenkin näitä systeemejä laitetaan tänne seinustalle, koska se tappelu tarvitsee sitten tilaa. Eli ei laiteta mitään silleen, se tehdään sen tappelun ehdolla. Eli jos jotain laitetaan tähän keskelle, niin se on sitten semmoinen, että joku lentää sitä päin. Tai sitten joku niinku tyrkkäsee sen eteen. Tai niinku joku, että sillä on funktio siinä tappelussa. Muuten kaikki tuolla seinustalla vähän niinku piilossa. Eli tässä sitten mahtuu. Johonkin vielä semmoinen pahvilaatikko kasa, koska mä ajattelin, että jos on pahvilaatikko kasa ja joku lyö vaikka pahista tuolla, niin se voitaisiin vetää vaijereilla niin lentämään siihen kasaan. Se, jos pahvilaatikko täynnä kaikkea pahtomuovia ja muuta, niin siitä tulisi ihan kivo. Eihän tää tämmöstä. Elikkä tää on niinku tämmöstä prosessia, että aina kun tekee vähän eteenpäin, niin sit saa lisää visioita ja muuta. Ja tulevissa jaksoissa myös lähdetään pakettiautoon tuunaamaan tiukasti, koska pakettiautossa on yksi tappelu kanssa. Siinä on kaikkea siistiä, siltä tiputaan ja rahautetaan perässä ja vaikka mitä, mutta se on niin pieni tila, että tosi jännä nähdä, että miten siitä tulee. Mutta se on toisen jakson homma, se maalataan ja siellä laitetaan kaikkia blokkeita ja mietitään, miten sitä kaupi lähtee, miten siellä voi raahautua. Ja on tässä vielä hommaa, mutta pikkuhiljaa. Tää jakso alkaa olla tässä. Laitahan peukku, jos tykkäsit ja kommentoi tonne noita, että mitä tolle Uralin piilejälle kannattaa tehdä tuolla, että se varmasti pelittää hyviä kuvauksia. Se siitä kiinnostaisi saada tietoa. Ja jos sulla on jotain hyviä tähän niin lavastukseenkin liittyen jotain ideoita, niin laita ehdottomasti. Kyllä ideoita otetaan vastaan. Ja sitten laita kanavatilauksia, jos et ole sitä laittanut. Mutta eipä siinä mitään. Nähdään seuraavassa jaksossa. Morjens!